Hei Mika, oletko miettinyt vauvanhuoneen sisustusta? Hei Anna, kyllä, olen ajatellut siitä paljon. Haluaisin tehdä huoneesta rauhallisen ja kodikkaan. Se kuulostaa hyvältä. Mikä väri sopisi mielestäsi seinille? Pidän vaaleansinisestä tai vaaleanvihreästä. Minä taas ajattelin keltaista, se on iloinen väri. Mitä jos yhdistäisimme vähän molempia? Hyvä idea. Tapetti olisi myös kiva vaihtoehto. Niin, esimerkiksi eläinkuviolla. Lapset tykkäävät eläimistä. Kettuja tai pöllöjä, niitä näkee usein täällä Espoossa. Pöllöt olisivat suloisia ja värit olisivat rauhalliset. Hyvä. Entä huonekalut, pitäisikö ostaa uusi sänky? Tarvitsemme pinnasängyn ja ehkä pienen lipaston. Myymälässä oli kauniita puunvärisiä huonekaluja. Puu sopii hyvin, se on klassinen ja kestävä. Tarvitsemme myös lampun, sopivan pehmeän valon. Kyllä, pehmeä valo auttaa vauvaa nukkumaan hyvin. Haluaisin maton lattialle, ettei se olisi kylmä. Hyvä ajatus, villamatto tuntuu lämpimältä talvella. Entä verhot, minkälaiset värit olisivat kivat? Voimme valita valkoiset tai beiget verhot. Niitä on helppo yhdistää muihin väreihin. Haluaisin myös ripustaa seinälle kuvia. Ehkä maisemakuvia Suomesta, niitä oli mummolassa. Se olisi ihanaa ja tuo lämpöä huoneeseen. Miten säilytystila? Leluja tulee varmasti paljon. Laatikot ja koreja voidaan käyttää lelujen säilytykseen. Voimme laittaa yhden hyllyn kirjoille. Hyvä ajatus. Sitten voimme lukea iltasatuja yhdessä. Miltä tämä suunnitelma sinusta kuulostaa? Minusta tämä kuulostaa täydelliseltä. Kiitos Anna. Kiitos sinulle Mika. Tehdään tästä ihana huone. Huomenta Mika. Olen aika väsynyt tänään. Huomenta Anna, näytät kyllä uniselta. Herätyskello ei soinut aamulla ollenkaan. Eikö soinut? Minunkin herätys jäi väliin. Luulin painaneeni torkkua, mutta ei tapahtunut mitään. Minä laitoin kellon illalla, mutta nyt se on hiljaa. Onko sinun kellossasi vielä paristoa? No, ehkä ei. En ole tarkistanut pitkään aikaan. Minä tarkistin virtajohdon, se oli kyllä kiinni. Ehkä meidän pitää ostaa uusi herätyskello. Niin, tämä on jo aika vanha. Ostan joskus uuden. Käytätkö sinä puhelimen herätystä koskaan? Kyllä käytän, mutta en halua pitää puhelinta sängyssä. Minusta se häiritsee unta. Ymmärrän hyvin. Sähköiset laitteet voivat häiritä. Työpaikalla myöhästyin vähän tänään. Minäkin olin melkein myöhässä. Onneksi pomo ei huomannut. Onko sinun pomo tiukka ajoissa olemisesta? Ihan vähän vain. Entä sinun? Minun pomo on ystävällinen, mutta pitää olla täsmällinen. Aamulla oli kiire. En ehtinyt edes syödä aamupalaa. Sama täällä. Join vain nopeasti kahvia. Parasta ostaa uusi ja varmempi herätyskello. Niin, ehkä jokin äänekkäämpi kello. Tai sellainen, jossa on useampi herätysaika. Toivottavasti saamme huomenaamuna kunnon herätyksen. Jos ei, pyydän naapuria koputtamaan oveen. Hyvä idea. Tai ehkä laitan 3 herätystä kerralla. Toivon, että huominen aamu on helpompi. Niin minäkin, ja vähemmän kiireinen. Nyt aion mennä ajoissa nukkumaan tänään. Hyvä ratkaisu. Hyvää yötä jo etukäteen, Anna. Kiitos Mika, nähdään aamulla, toivottavasti ajoissa.
Katso, tuolla kadulla on myyjä. Missä? En huomannut häntä. Tuolla oikealla, kirkkaan takin kanssa. Aivan, hänellä on paljon tavaraa pöydällä. Hän myy varmaan matkamuistoja tai koruja. Luulen, että näin hänet täällä viime viikolla. Minusta tuntuu myös samalta. Onko tuollaista myyntiä sallittu Helsingissä? En ole varma, mutta heitä näkee usein keskustassa. Oletko koskaan ostanut mitään kadulta? Kyllä, kerran ostin rannekorun Kampissa. Se oli värikäs ja kaunis. Minä en ole koskaan ostanut mitään kadulta. Ostan yleensä vain kaupasta. Kadulla voi joskus löytää uniikkeja esineitä, mutta pitää olla varovainen. Niin, joskus hinnat voivat olla liian korkeat. Ja laatu voi olla huono. Olet oikeassa, mutta minusta se on osa kaupunkikulttuuria. Se tekee kaupungista elävämmän. Katso, nyt hän puhuu asiakkaan kanssa. Asiakas näyttää onnelliselta. Ehkä hän ostaa jotain kaunista. Nuo avaimenperät näyttävät hauskoilta. Voisimme myöhemmin käydä katsomassa lähemmin. Hyvä idea. Minua kiinnostaa nähdä enemmän. Haluaisin kysyä, mistä hänen tavaransa tulevat. Se olisi ystävällistä. Myyjät usein kertovat mielellään tuotteistaan. Tärkeintä on olla kohtelias. Niin, suomalainen hymy auttaa aina. Totta, Antero, mennään kohta tervehtimään häntä. Hei, anteeksi, sinullakin on lippu. Hei, kyllä, ostin tämän juuri automaatista. Sama täällä, mutta lippuni näyttää jo leimatulta. Niin minunkin. Onko tämä virhe? Ehkä joku käytti lippua jo ennen meitä. Luulin, että automaatti myy vain uusia lippuja. Minäkin luulin, tämä on outoa. Pitääkö ostaa uusi lippu? Ehkä emme voi käyttää jo käytettyä lippua. Tämä on harmillista. Menetän rahani. Niinpä, sama juttu minulla. Pitäisikö mennä kysymään asemalta neuvoa? Voisimme yrittää, mutta missä on info? Tuolla vasemmalla näyttää olevan infopiste. Voisin kysyä, jos haluat odottaa tässä. Kiitos, mutta mennään yhdessä. Hyvä ajatus. On helpompi selittää yhdessä. Oletko usein käyttänyt tätä asemaa? En kovin usein. Olen Helsingistä, entä sinä? Olen Turusta, olen täällä vain vierailulla. Voi olla, että henkilökunta auttaa meitä. Toivottavasti, lippu maksoi kuitenkin aika paljon. Kyllä, varsinkin jos lippu on jo käytetty. Harmi, että emme huomanneet sitä heti. Niin, täytyy tarkistaa aina ennen ostoa. Olen tästä eteenpäin tarkempi. Minä myös. Tämä on hyvä opetus. Onneksi emme ole yksin tämän ongelman kanssa. Niin, voimme ainakin jutella odottaessa. Kyllä, hauska tavata, olen muuten Mika. Hauska tavata, olen Anna. Toivottavasti saamme pian uuden lipun. Toivotaan parasta, jatketaan yhdessä infoon. Hei Anna, mitä tapahtui laukullesi? Hei Mika, luulen, että jokin tuote vuotaa laukussani. Oho, se ei kuulosta hyvältä. Mikä tuote se on? Luulen, että se on shampoopullo. Se on kostea. Voinko katsoa? Ehkä pullon kansi ei ole kiinni. Totta kai, voit varmaan auttaa. Kiitos. Avaan vetoketjun varovasti. Kyllä, täällä on märkää. Voi ei, omenashampoo on levinnyt kaikkialle. Pulloon tuli ehkä painetta repussa, siksi se vuotaa. Täytyy olla,
pitäisikö pestä laukku heti? Kyllä, muuten haju jää laukkuun pitkäksi aikaa. Onko sinulla paperia tai nenäliinoja? Minulla on muutama paperinenäliina taskussa. Kiitos Mika, vien ne pullon ympärille. Nyt shampoo ei leviä enempää laukkuun. Hyvä idea, ehkä laukku pitää pestä kotona. Niin, laitan shampoon muovipussiin ensi kerralla. Se on viisas päätös, käytän itsekin muovipussia. Opinko nyt läksyni? Tämä oli pieni katastrofi. Onneksi mitään tärkeää ei mennyt pilalle. Totta, vain lompakko ja avaimet vähän märkänä. Kuivuvat varmasti pian, haluatko lisäapua? Kiitos, jos löydät vielä lisää papereita. Katsotaan, tässä vielä 2 puhdasta nenäliinaa. Kiitos paljon, arvostan apuasi kovasti. Ei kestä, meillä kaikilla on joskus tällaisia päiviä. Totta, elämä on yllätyksiä täynnä. Ehkä ensi kerralla kiire ei haittaa niin paljon. Kyllä, kiireessä sattuu usein kaikkea hassua. Shampoosi tuoksuu muuten hyvältä. Kiitos kehuista, vaikka nyt vähän liikaa. Nauru auttaa, vaikka laukku ei kiitä. Olet oikeassa, nyt hymyilyttää jo enemmän. Moikka, oletko jo nähnyt uuden tenniskentän tossa lähellä? Hei, joo, huomasin sen eilen kun kävelin ohi. Se näyttää todella hienolta, eikö vain? Kyllä, kenttä on paljon parempi kuin vanha. Olen aina halunnut pelata tennistä uudella kentällä. Mutta en uskalla yksin mennä. Haluaisitko pelata joskus? Totta kai, voimme pelata yhdessä ensi lauantaina. Ihanaa. Lauantai sopii minulle hyvin. Oletko pelannut tennistä paljon ennen? En kovin paljon. Olen aika aloittelija. Ei haittaa, voin opettaa sua vähän. Kiitos, se olisi tosi mukavaa. Tarvitsetko oman mailan vai lainaatko? Minulla on oma maila kotona. Pallot puuttuvat kyllä vielä. Minulla on muutama tennispallo mukana. Hienoa, kiitos. Tuleeko kentälle paljon porukkaa? Näyttäisi siltä, että moni käy pelaamassa iltaisin. Ehkä menemme sitten aamulla, kun on rauhallisempaa. Hyvä idea. Aikainen aamu on varmasti hiljaisempi. Voimmeko varata kentän etukäteen? Luulen, että pitää mennä paikan päälle varaamaan. Selvä, katsotaan miten käy lauantaina. Jännittävää kokeilla uutta kenttää yhdessä. Oletko kuullut, onko kenttä valaistu illalla? Kyllä, siinä on uudet valot. Näyttää upealta pimeällä. Hienoa, ehkä joskus voimme pelata myös illalla. Ehdottomasti. Kenttä on nyt paljon viihtyisämpi. Tunnetko muuten paljon tenniksen harrastajia täällä? Tunnen muutaman, mutta useimmat ovat jalkapalloilijoita. Hauska kuulla. Ehkä mekin innostamme lisää ihmisiä mukaan. Se olisi kivaa. Tenniskerho olisi mukava. Nähdään siis lauantaina kentällä, Antti. Kyllä, nähdään silloin, Maarit. Hyvää päivää. Hei Laura, tarvitsen apua tämän neuleen kanssa. Hei Matti, mikä vaate sinulla on siinä? Tämä on uusi Kashmir-neule. Sain sen syntymäpäivä lahjaksi. Vau, kashmir on todella hieno materiaali. Niin on, mutta en tiedä miten se pitäisi pestä. Kashmir pitää pestä tosi varovasti. Oletko jo katsonut pesuohjetta? Katsoin kyllä. Siinä lukee käsinpesu vain. Se on tärkeää, et voi laittaa sitä pesukoneeseen. Pitääkö käyttää kylmää vettä? Kyllä, kylmä vesi on paras kashmirille.
Lämpimästä vedestä villaneule kutistuu helposti. Entä pesuaine? Käytänkö tavallista saippua? Ei kannata. Onko sinulla villapesuainetta? Minulla on vähän jäljellä, pitääkö käyttää vain vähän? Joo, vain vähän riittää pehmeälle kashmirille. Hiero neuletta kevyesti, äläkä väännä sitä. Pitääkö neuleen antaa liota vedessä? Lyhyt liotus riittää. Sitten huuhtele se kylmällä vedellä. Voiko neuleen kuivata pyyhkeen päällä? Kyllä, se on hyvä keino. Purista vesi varovasti pois. En siis saa ripustaa sitä henkarille kuivumaan. Ei kannata ripustaa. Kangas voi venyä silloin. Kuivaa neule vaakatasossa pyyhkeen päällä. Ymmärrän nyt. Kiitos, Laura. Hyvä, että kysyin sinulta. Ei mitään, Matti. Kysythän, jos tarvitset lisää apua. Onko Helsingissä kauppaa, jossa on hyvää villapesuainetta? On. Stockmannilla on iso valikoima pesuaineita. Myös pienet liikkeet keskustassa auttavat mielellään. Hyvä tietää. Kashmir tuntuu mukavalta ihoa vasten. Se on lämmin ja pehmeä, sopii hyvin Suomen talveen. Taidan ostaa toisenkin neuleen ensi kuussa. Hyvä idea, mutta muista aina pestä varovasti. Hei, oletko jo huomannut tämän tuotteen etiketin? Hei, katsotaanpa, mikä tässä oikein on vikana. Etiketissä lukee marjahillo, mutta purkissa on kurkkua. Olet oikeassa. Tämä näyttää kyllä kurkkusäilykkeeltä. Ostin tämän, koska luulin sen olevan mansikkahilloa. Se on outoa. Voiko kaupassa sattua tällainen virhe? Ehkä joku laittoi väärän tarran purkkiin vahingossa. Niin voi käydä. Pakkaus on kyllä hämmentävä. Aluksi en huomannut mitään erikoista. Huomasin vasta kotona, kun avasin purkin. Olisitko mieluummin ostanut jotakin muuta? Olen allerginen kurkulle, joten tämä on harmi. Voi ei. Sinun pitää varmaan palauttaa tämä tuote. Ajattelin viedä sen takaisin kauppaan huomenna. Hyvä idea. Ota kuitti mukaan, niin saat rahasi takaisin. Onneksi kuitti on vielä tallessa lompakossa. Oletko joskus aiemmin nähnyt tällaista erehdystä? En ole. Yleensä tuotteet ovat oikein merkittyjä. Tämä on kyllä vähän hauska, vaikka sinulle harmi. Niin, on hyvä, että huomasin ajoissa. Jos annat palautetta, ehkä he tarkistavat hyllyt paremmin. Aion kertoa kassalla, mitä kävi. En halua, että muillekin käy näin. Toivottavasti saat oikean hillon tilalle. Onko sinulle koskaan käynyt kaupassa näin? Kerran banaanilaatikossa olikin omenoita. Se oli pienessä kaupassa Espoossa. Ehkä kiireessä tulee helposti virheitä. Niin varmaan. Onneksi tuotteet voi vaihtaa. Pitää olla tarkkana seuraavalla kerralla. Niin, aina kannattaa tarkistaa etiketti ja tuote. Kiitos, kun autoit minua katsomaan tämän. Ei mitään, kiva auttaa. Toivottavasti onnistut. Vau, Sanna, me teimme sen, juoksimme koko maratonin. Niin tehtiin, Mikko. Olen tosi ylpeä meistä. Olen ihan poikki, mutta erittäin onnellinen. Minäkin. Se viimeinen kilometri oli tosi vaikea. Joo, jalat olivat kuin lyijyä. Mutta ihmiset kannustivat paljon reitin varrella. Kuulitko, kun joku huusi minun nimeäni? Kuulin, se oli varmaan ystäväsi Hanna. Voi olla, hymyilin, vaikka mä olin väsynyt. Juoksit myös tosi tasaisesti koko ajan. Kiitos. Sinäkin jaksoit hyvin, emme pysähtyneet kertaakaan. Mä olin vähän epävarma puolimatkassa.
Ajattelin jopa, että en jaksa loppuun. Mutta sitten jatkoit ja puhuimme paljon. Se auttoi minua myös jaksamaan paremmin. Juttelu vei ajatukset pois kivusta. Mikä kohta reitissä oli mielestäsi kaunein? Pidin siitä, kun juoksimme Töölönlahden ympäri. Se oli kaunista ja siellä oli aurinkoista. Niin oli, ja nähtiin paljon kannustajia. Oletko juossut ennen näin pitkän matkan? Tämä oli ensimmäinen maratonini. Aikaisemmin olen juossut vain puolimaratonin. Minulla sama, vähän jännitti ennen lähtöä. Mutta yhdessä kaikki tuntui helpommalta. Oliko sinulla mitään tavoitteita aikaan liittyen? Halusin vain päästä maaliin, en miettinyt aikaa. Minäkin olimme nopeampia kuin luulin. Nyt kyllä hamppari ja sauna maistuisi. Sama, tämä juoksu ansaitsee kunnon juhlan. Kiitos, että juoksit minun kanssani, Mikko. Kiitos itsellesi, Sanna. Parempaa juoksukaveria ei ole. Petri, tule katsomaan, jotain on jumissa tuolla penkin alla. Ai, missä siinä? En näe mitään erityistä. Tarkkaan kun katsoo, siellä on jokin pieni esine. Onko se sinun? Mitä sinä luulet sen olevan? En tiedä, ehkä se on avain tai kynä. Voiko olla avain? Onko sinulta kadonnut avain juuri nyt? Ei taida olla, avaimet ovat laukussani. Kokeillaan saada se pois. Onko sinulla pitkää paperia? Minulla on tämä vanha bussilippu. Käykö se? Kokeillaan sillä. Anna minulle lippu, kiitos. Se liikkuu vähän, mutta ei tule ulos. Näytä minulle, ehkä osaan auttaa. Ole hyvä, yritä sinä nyt. Oho, se on aika tiukassa, ihan keskellä penkin alla. Voisiko se olla jonkun toisen pudottama? Ehkä. Tässä kulkee paljon ihmisiä päivittäin. Näen vähän punasta, ehkä se on leluauton osa. No niin, nyt meni vähän eteenpäin. Vielä vähän ja se on vapaana. Hyvä Petri, olet aika näppärä. Kiitos, mutta ilman sinun lippuasi en olisi onnistunut. Saitko sen jo ulos? Melkein nyt se tuli, katso. Se on pieni punainen muovinappi, hauska löytö. Minulla oli samanlainen takissa lapsena. Ehkä joku lapsi pudotti sen tänne. Voi olla, säilytä tämä ehkä löydöt laatikkoon. Hyvä ajatus, vien sen sinne viikonloppuna. Nyt penkin alla on taas puhdasta. Kiitos avusta, Petri. Eipä kestä, Aino, hauska arvoitustehtävä tänään.